Jaha, lauantakki illat. Hän vaan vielä paistaa vähän vanha kunnon kuu. Minä sanon juu juu. Oh yeah baby. Ja vaan uimassa tuossa. Tässä viikolla, keskiviikkona, että viikolla kylvettiin, en käynytkään uimassa ukkonen sillä. Ukkos ilmalla ei saattaa iskeä pylyreikään, niin sitten tämä on tietäminen. Se vuorallista, jossakin pitkiä koivuja on. Pidättää niihin iskeä, niin se ylijännite sitten kiehauttaa mos. Ja nyt kunnon setä on, mutta tätä kuitenkin, niin se kiehauttaa tuolla. Kiehauttaa vanhan kunnon setä. Tai nyt kunnon setä on, mutta onpa setäpä kuitenkin. Kiehauttaa sen lampas. Heno video sitten kyllä tuli, kun se olisi kameran mukana. Loistavaa tulkintaa ihmisen eloja kurjuu. Kyllä näitä päiviä taas ikävä tullut. Kesä mennä niin helvetin nopeasti. Se nyt kylmenee. On tässä positiivista, että savotoihin piästään sitten käsiksi. Mutta onhan tässä vielä tuon laajennuksen. Sitten tuota vähän entrataan, missä vene on, entinen raktortalli, ja sitten vielä tuo latto tuetaan sisältä. Ja RH pitää koota kansa. Se on nyt PH:lla kuin HP:llä on on sillä tuo se laakeri seppele on siellä. On vielä niin kesäisen näköinen, mutta nyt kai se kylmenee sitten. On kyllä lyhyt tämä kesä. Tuntuu, että en mitään kerkin. Harvinaisen oikeastaan vaikka sillä tavalla, jotta nyt on kotihommissa ja näissä on. Harvinaisen kiireinen kesä loppuun lopuksi. Mökilläkään on kerinäkään. Miten kelle tämmöiseksi mennä tämä homma? En osaa. Merkilliseksi mennä jopa. Kummalliseksi mennä. No. Ja vielä on hommia, olisi ennen talven tullut nuo istutukset ja sitten savottaa. No nyt on savottaa menössä noita koivuja tehdä ja monenlaista yritystä, yrittäjää. No neliveto oli, nelivehe oli tuo hirvikärpä.
Meillä tuntuu semmonen, että on ihan niinku heinäkuu olisi. Tuo niinku tuo värimaailma, kun aurinko paistaa siltä. Valitettavasti ei oo. Ei, no ei pitäisi ajatella masentuvia juttuja. Ei pitäisi ajatella masentuvia juttuja. Vähän tullut ajateltua tässä vaiheessa. Kessen. Katsotaan kohta tuossa. Minä kiitoksia vielä muuten Kiruven metsollakin tuota tuomisia laittovat. Minä vielä käyn ne läpi erikseen. Tänä iltana minä aukenen tuossa yhden postissa käyn päkitin hetken piästä tällä kanavalla, tällä videolla. Mieli piristyy vähän. No, pikkusen nuo muru ja marskikin lähentyneet tänne jo metin piässä, niin puolen metin piässä vasta vähän sihisee. Alkuviikosta vielä, kun näki toisella puolella tuppo marskin, niin sähisi muru. Nyt se jo makkoi jo rauhassa tuvassa ja marski on tuota käveellä ja leikkii lattia. Hän toki kahtoi sitten painuu nukkuun. No. Marskikin pitäisi kohta ruveta pellolle. Kokeile, miten se siellä tykkäisikö se kävellä täällä ulko. Mahdottomampiin kissi. Vurrukka. Kato, porukka. Joo, minä en nyt käy ennen saunassa, minä vaan suihku otan ja tuota tuppa. Marski. Minnekä se häntä hujahti vaan menti sinne. Kissa, mitte se pämpäsiä on, taitaa olla pämpäsiä se niitä ajeli. Laitetaan kun iskä tullua saunasta ruuat ja pesit pötköttä. Kissan poika pääsee pötköttä. Marski. Hyrrykkä. Päivän leikkinä ja välillä pötköttää. Sitten päivän leikki ja sitten pötköttää. Marski, niin. Hyrrykkä. Marskikin on se hyrrykkä on niin. Pikkuinen kissan hyrrykkä on. Marskikissa on semmoinen mahdottomampi kissa on niin. Laitetaan ruoka, sitten pääset pötköttämään saun. Lämmin sauna kissalle siellä pötkötte sitten. Sitten on lämmin sauna pötkötte pienen kissan siellä. Kissan ketalle. Mahdottoman mukava sitten. Lämmin siellä pötkötte on pienen kissa. Marski. Niin, onko se lämmin sitten pötkötte siellä pienen kissa. Niin. Toinen on tuvassa ja tämä on tuolla saunassa, sillä on vessa siellä ja ruokkoa, niin sillä on mukava siellä pötkötte. Mukava sitten sillä kissan pötkötte on sitten pieni kissa. Marskikissa viikon ollut kohta. Huomenna viikon ollut marski. Kahtoo vaan pellolle tuosta, että siellä niitä olisi ehkä niitä hiirulaisia pienille kissalle. Siellä on hiirulaisia pienille kissalle, marskille. Aukastaanpas tämmönen paketti on. Mistä tämä on tullut? Pukkilasta on tullut. Pukkilassahan ne laattoja teki ainakin, vai muailija tai mitä. Pukkilan laatathan on tullut. Aukastaanpas tämmönen, minä sain tuossa sukulaisilta, sain tuommoista olutta. Stella Artois Belgium. Lagerbier. Lagerbier. Importante. Maistetaanpas. Miu! Mikä se nyt on? Pitäis pitää kahtelemaan hiiruaan. Pienin kissa. Hyrrykä.
Mitten nämä kirjoitusvehkeet? Puhelimeen. Minnekä se Martti soitteli siihen salaamaan, miten se? Niin, minä tekisin, että hirmuinen kirja on, pitäis tuota hiruvaisia pitä kahdelleen. Vaanko sillä nälkä vai mikä? Marski. Täytyy sulle antaa kinkkuli. Otatko kinkkuli? Ottako Marski kinkkuli? Pieni kissa. Ottako kinkkuli? Otatko kinkkuli? Kyllä patajan Otto vähän iltapalaa vähän. Pikkunen kissa iltapalaa. Josta hylyky, kissa hylykyttelyä. Näytäpäs minä panen tuohon lautaan. Tulepas Marski tuossa. Siitä saat vähän kinkkulihaa. Siitä. Eikö se ole nälkä? Eikö ole vielä? Ei ole oikein nälkä. Tiedä mitä tässä nyt oikein. Mitä tässä nyt on? Iskä oli panna kalaa päiväisellä. Ikä oli vähän ottanut. Ja tällä leikkaista pitäisi. Hiiruvaisia pitäisi ehtiä ja vaikka mitä pinkissä. Tämä on mahdottoman pinkissä, niin sitä monenlaista pienellä kissalla on mielessä hyrrykä. Onko se Marskilla on monenlaista mieli? Pienellä kissalla, onko sitä? Vaikka minkälaista on mielessä, pitäisi tehdä pienen kissan niin. Hyllykän semmoisen pikkuten kissa. Häntä vispoo. Häntä vispoo pienille kissa. Laitetaanpas tätä olutta. Mitä tämmöinen olut maistuu? Belgialasta. Vaahto ainakin. Pöydälle mennä. Paska puttoo kohta päin. Vai kisan poika se on se? Marski, se on se kisan poika. Pikkinenkin häntä pykössä. Toppasso niin on toppasso kisan poika toppas. Oikeastaan eikö hassumpi ollut kyllä. Aika hyvä maku. Oikeastaan tämä pukkilasta tullut paketti. Tosiaankin Kiuruvella. Tuli muljaisia, sain immeiltä, niin kiitoksia niistä. Minä tein erillisen videon niistä. En nyt ennen tänä iltana. Tässä katsotaan huomenna. Huomenna on päivä uusi. Mikähän tämä aukia? How much? Entinen ruotsalainen tuo jalkapalloilija on how much. Kuuluisa jalkapalloilija. Se jalkapallo oli kuuluisa. Jokainen tunti how much. Tinkähän tämä auki. Onko teipattu kyllä hyvin kiinni, että ettei saako räjää tämän. Mikä auki? Kisan paikka. Siis. 18.8.2022.
saa lukea terve metsämaan, no terve puoli. Tässä muistoksi aamun kahvihetkiin misuumukki. Tervesin Tarja Pukkilasta. Misu on siellä pari viikkoa nyt haavassa ollut, ressukka. Ei ole misulla tuskia enää. Siinäpä taitaa misu olla. Minnekki se meni marssimaan? Siinäpä on misu. Siinä on misu ressukka. Siinäpä on huppa. Pikkuinen kissan huppa. Kiitoksia Tarjalle. Misu oli mukava kissa. Apua. Tietä tullaan marski. Tulepa marski tään. Marski on pikkuinen kissan poika. Marski kissa on. Mahottomampiin kissa. Marski on. Niin. Siinä on misu. Reppan. Misu on semmonen reppana hyrrykkä, mukava kissa, misu. Marski, tuleppa tän. Tuleppa marski tän. Kisan poika. Mahottomampiin kissa. Tulepa marski tänne. Marski. Hyrry. Marski. Emme vielä lähetä yötä vasten pellon. Tästä marskia huomenna koetta, halusiko se lähteä pellon. Haluaisin se kuitenkin. Kuitenkin pitäisi joku päivä pitää, että se kotiin tuo se. Jos pisikko vaan heti pihalle, niin se tota... Se ei tiedä oikein sitten, että mikä tässä nyt on homman nimi. Saattaa lähteä karkuun se pieni ressukka. Siinä on misukis. Hyrrykkä. Hirveä kokemus kyllä tuolla. Marskiko se on? Tuleepa tän. Tuleepa marski, tuleepa lyylykky. Tuleekö sinä lyylykky marski temmin? Pikkunen kitapoka tuo marski. Niin, hyrrykkä. Marski on semmonen hyrrykkä. Niin, pikkuinen kisan poika on semmoinen. Hyrrykkä. Mahottomampiin kissa. Marski. Onko sitä mahottomampiin kissa? Ei myy nyt ulos ennen pimmeä ruppee kohta tulemaan sinne. Lähet sitten karkuun sieltä. Ei myy marskia nyt karkuun tätä pientä kissa. Niin, siinä on misukissa. Hyrrykkä on siinä.
Mittepä Martti kahtelua pelle. Ootko sillä niitä hiiruvaisia? Minä olisin lähtenä nyt. Haluna lähteä vähän kahtamaan lauantai-iltana hiiruvaisia, Marski. Kisan poika, pikkinen kisan poika. Älä puottele kukkia, kultapie. Älä puottele, Marski, kukkia. Touhu vaan tuossa virto. Kissa on taas täynnä virtoa. Niin on täynnä virtoa. Kisan poika on. Hirmuisen täynnä virtoa tuas pikkinen kisan poika. Hirmuisen täynnä virtoa. No kiitoksia Tarjalle ja hyvää syksyä ja sillä tavalla. No nyt on, poika on nyt. Nyt on vauhtia uko. Kiertellä ikkunoissa. Mistä niitä näkyisi niitä hiiruvaisia nyt? Ei Marski vielä lähde pellolle. Marski. Ei lähde. Ei kuule ressukka lähetä pellolle vielä. Pimmeä tulloo, ei tillä tiitä ei oo hyvä pieni kisan oo. Päivässä aika jos katellaan jossain vaiheessa tuossa onko hiirulaisia näköpiirissä pienille kissalle. Ihan hyvä olut on tämä mielestäni. Pienille kissalle. Marski on pikkuinen kisan poika. Se. Niin. Tuppana. Tullaan meidän tuppana. Siitä tullaan meidän tuppana. Pikkinen kisan tuppana tullaan mahdottomampiin kisan poika tullaan. Marskista. Pienestä kissasta. Hyrrykä. Ja hyvä ollut. Kiitoksia ja terveisiä sinne Pukkilan kansanjatolta. Niin. Pikkuinen kisan poikasi. Niin. Hyrrykkä, ruvetaan kohta pötköt. Niin, pötköttämään ruvetaan. Huomenna sitten tuo tuppa, se on pikkuinen kisaki sitten. Sitten tuo tuppa, se on pikkuinen kisaki sitten ja leikkasot siellä. Meidän Ilona sitten pikkuinen kisan poika. Niin, hyrrykkä, niin mahdottomampiin kissa. Marski on semmoinen. Pikkuinen kisan poika on. Häntä pökössä on pikkuinen kisan poika. Vähän leikussankin. Pitäisikö tässä leikkaista vielä vähän? Pienen kissan. Marskin. Olisiko se leikkaistava vielä? Vähän sen pitäisi vielä leikkaista pienen kisan poika. Hyrrykä. Niin. Johan tuo taitaa väsyä. Johan pitää ruveta kohta pötköttämään pienin kissa. Marskin, hyrrykä, mahdottoman pienin kissa. Tuppos kissan puu. Niin, meidän Marski semmoinen. Siitä tulloo meidän kissa siitä. Marskista taittaa tulla. Ei dinä ota mikään tullu. Meidän mahdottoman pienin kissan poika. Niin. Tuossa on muruja
Muruja pisuu on pienenä tuossa. Sängyn laajana. Semmosta, ei kun lauantai illat vuotta.